No sehän on Pekko Sähkökiitolta, morjesta. Nyt näytän tämmöisen ohjauslaakerin kiristämisen. Hyvin tyypillinen esimerkki. Että tämä ohjauslaakeri täältä tahtoo löystyä ja se huomaa siitä, kun sä jarrutat, niin etupää vähän glonksuu. Ja sitä ei kiristetä tästä, niin kuin moni itse asiassa virheellisesti luulee. Tää itse asiassa pitää painostaa paikallaan tätä kiinnikettä. Ja tähän tarvitaan siis jakoavain, millä avataan tämä ja täältä löytyy aina tuo prikka. Sitten tarvitaan 10 mm lenkki, millä löysätään näitä ei tarvitse ottaa kokonaan irti, vaan löystää sen, että se tulee käsiherkkyydellä. Tänne on asetettu puhelimen latauspistoke, niin se on tämän toisen puolen takana. Ja sitten sen jälkeen tämä pitää saada ylös. Ja mulla on niin iso kumivasara, että se on vähän hankala sitä aina paukuttaa, niin mä teen tämmöisen normaalin vasaralla, otan vähän solukumia ja teippiä tähän. Ja lähinnä sen takia, että ei tule siis jälkiä tänne. Ja sitten paukutellaan täältä vuoroperältä ylös. Ja tää oikeastaan riittääkin sitten tässä näkyy nyt se kiristysmutteri, mikä kiristää tämän laakerin. Eli täällä alapuolella on toinen laakeri ja täällä yläpuolella on toinen laakeri, sitten tällä mutterilla se kirjoittaa. Ja tässä on nyt joku asetanut, en tunnusta kuka on tehnyt tämmösen, saa ostoskassikoukun siihen vähän tielle. Mä löysään tätä vähän lisää ja tein tämmösen jutun, että tätä ei jatkossa tarvii enää kiristää. Eli putsataan tuon kierre tuolla gliiderillä ja laitetaan sinne vähän ruuvilukitetta. Niin se luultavasti pysyy jatkossa sitten kiinni, eikä sitä tarvitse enää koskaan aukoa. Elikkä nyt se lähtee jo käsiin pyörimään sen verran. Niin törkätään sinne vähän tuonne cleaneriä. Putsataan kierrettä. Ja tonne voisi itse asiassa vähän heittää vaseliinia. Yleensä näissä on ihan hyvin vaseliinia, mutta pannaan nyt vähän sinne Noin. Sitten ruuvilukitetta. Halutaan tuonne kierteeseen sitä. Ja se ruuvilukite kun jähmettyy, niin se pitää sen paikallaan. Eikä tarvii ihan mahdottomasti tommonen. Se kyllä leviää sinne sitten, kun ruuvia lähtee kiertämään takaisin kiinni. Vähentää kirraa. Noin. Tää on vähän ikävästi tässä tiellä, mutta jos se sen verran saisi tuohon alas. Noin. Välillä kokeillaan hyvin pelaa. Nyt se on sitä väliä, kun sitä kierrettiin aika paljon auki. Nyt se tuntuu vähän tiukkaantuva ja no niin, nyt siellä ei ole niinku. Katsotaan vielä. Tanko kääntyy hyvin. Painetaan jarrua ja ei. Eli nyt se rupeaa olemaan jo aika lähellä. Vielä vedetään vähän pykälä tossa. Ja nyt se ohjaus rupeaa muuttumaan ja pikkasen se rupeaa antaa vähän vastaan. Niin nyt ei sitä ehkä enempää kannata kiristää. Ja kuten näette, niin
täällä ei enää välystä ole, joten kiristys on sitten hoidettu. Sitten on enää vaan sama homma takaisinpäin, eli taputellaan tää tanko paikalle. Täällä on nyt toi holkki, mikä ottaa vastaan. Tää katto ottaa itse asiassa pien meisseli, niin ohjataan toi keskireikä paikalleen. Väkisin. No niin, sehän lopsahti heti ja tarvitko vähän ohjausta. No niin, ja kuten äänestä kuulette, niin sehän on pohjassa jo. Sitten prikka paikalle, pultti takaisin. Ja tätä ei tarvitse sitten vetää silleen niin kuin hampaatirvessä. Itse asiassa tehdään tähän sama juttu, pannaan vähän ruuvilukitetta, niin ei tääkään löysty sitten ajon aikana. Että melkein näissä Kiinan skoottereissa, niin aina kun jonkun ruuvin ottaa auki, niin kannattaa melkein aina ruuvilukitella laittaa takaisin kiinni, niin se ei sitten jatkossa enää lähde kiertymään itse niin helposti auki. Tää kirraa nyt, kato sen tuohon pohjaan. Näin. Ja sitten sen jälkeen päästään kirraamaan takaisin nää on taas oikealla kohdalla. Niin. Eli ensin tämä kiinni ja sitten sen jälkeen vasta nämä kiinni. Ja näissäkin kannattaa olla sitten silleen, kun tää on alumiinia, niin semmonen tietty sopiva momentos, että ei ihan hampaatirvessä kiertä kiinni, jotta ei kierteet korkkaa tuolta. Tai onpahan yksi joskus halkassutkin tän. Että kierteet piti, mutta meni poikki toi kiinnikin, kun kirras vähän liikaa. No niin. Tuohon tulee vielä nippusille, mikä pitää kiinni. Mutta periaatteessa se oli niinku siinä. Et nyt on hoidettu tuo ohjauslaakerin kiristäminen ja siellä ei ole enää yhtään väliä. Eli tällä pisti. No niin, seuraava kerta. Ei muuta kuin moikka moi!